No niin, nyt mennään täällä Tanskan maalla. Alkoi tuntumaan, että nämä yhtä huonoja ajaa motorilla kuin Lahden motorilla kulkijat. Tuossa oli vähän matkaa sama tilanne kuin Lahden Tampereen motoreilla, kun lähdet ajamaan. Niin. Oikein puolimainen kaista menee 100 ja vasen kaista 103. Mutta onneksi se oli vaan hetken mielijohdetta. Ei mitään, mä ihmettelen näitä Suomen asioita, niin mä plärään aika paljon noita ulosoton sivuja ja mä oon sieltä ostanut kaikenlaista historian aikana. Ja pistää silmää, tulee niinku ihan kaupungeistakin. Viimeisin oli Lahden kaupungista. Ei keskustasta, mutta vähän sivummalla, niin oli 50 vuotta sitten rakennettu, 75-74 rakennettu asuinkerrostalo. Ja sitten isännöitsijän papereista ilmenee, että no, taloyhtiö on yrittänyt saada putkiremonttiin lainaa, mutta ei saa. Miten voi olla mahdollista, että Suomi oli 50 vuotta sitten niin varakas, että ihmisillä oli varaa ostaa asunto-osakkeita ihan uudesta kerrostalosta, joka on just rakennettu 50 vuotta sitten. Meillä oli varaa siihen. Mutta sitten menee 50 vuotta eteenpäin, niin sen aikaisilla tai nykyaikaisilla ihmisillä ei ole varaa tehdä putkiremonttia siihen taloon. Siinä on vaan, kun se on ulosotossakin tommonenkin asunto, niin ei sitä oikein vaikea ei siinä ole järkeä semmoista lähteä hankkimaan, kun sehän menee jossain vaiheessa sit asumiskieltoon, jos kaikki putkit pettää tai osa putkista ja vesivahinkoja tulee. Eikä ole varaa korjata. Kuka semmoisen hankkii, kun eihän se saa sit myytyä. Niin se on niinku tavallaan turhaa suomalaisten omaisuuttakin häviää niin kuin sitä kautta. Varmaan vielä tämäkin, mistä mä puhun, niin se oli siinä ei Lahden keskustaa, mutta vähän siinä Lahden keskustasta poispäin jonkun matkaa. Taisi olla sinne länteen päin. En ymmärrä. Jotain varmaan tarvitsisi tehdä toisin. Että sekin taloyhtiö, niin sittenhän pitää niiden asukkaiden ottaa velkaa jossain. Ja mistä sitten tiedät, miten se naapuri pystyy ottaa velkaa vai ei. Sitten jos ei ne pysty maksaa hoitovastikkeita tai ei ne enää maksa, kun ei pysty asumaan, niin sehän on konkurssissa koko talo. Jonkun pitäisi niinku herätä tähänkin todellisuuteen. Kyllä mä ymmärrän, jos on aivan jossain kaukana ja missä ei ole ihmisiäkään ja pitkät matkat, ei ole juna-asema eikä mitään. Mutta Lahdessa on lyhyt matka Helsinkiin, juna-asema, moottoritie. Niin taloyhtiöt ei saa putkiremonttiin rahaa. Pitäisikö valtion alkaa sitten jotain antaa niin velkaa taloyhtiölle, mutta ei siinäkään ole mitään järkeä. Aina valtio on joka paikassa. Kyllä siitä pitää päästä pois. No, tän näköistä täällä Tanskan maalla. Mä lähden
paahtamaan tästä kohti Saksaa. Noniin, kuuluuko? Jaha, täältä tullaan, joo. Tuolla oikeallakin on joku silta. Mielenkiintoista. Joku iso silta tässä on. Kööpenhaminasta. Mikäköhän se? No se lauttamatka, mikä lyhin on. Rödbyykö se oli? Niin, tässä välissä on tämmönen silta. Mikähän porukkaa tuo vasemmassa? Vaikeahan joo. Nyt tullaan sillalle. 100 kilsaa vielä olisi tonne Saksan puolelle. Hagee on silta. Tässä kohtaa ylämäkeen. Onneksi täällä ei ole niinku jäisiä, että olisi musta jää pyörisi autoja pitkin siltaa. Kai täällä joskus voi olla, mutta kai ne rajoittaa liikennettä. Täällä on ruska. Lehdet on puussa vielä, kun Suomessa on tippunut jo pois. Täysi ruska päällä. Jossain kohtaa Kööpenhaminan lähellä oli 4 kaistaa ja 2 kaistaa niistä häipyi länteen sinne Pää-Tanskan maalle ja tänne etelään menee sit vaan 2 kaistaa. Ihan hyvä, ei ole niin paljon liikennettä. No niin, nyt on viivat yli, nyt voi vaan alkaa paahtamaan. Siinä joku pompan nappikin. Toimiiko ilman mikkiin? Nyt tullaan täältä Rodbystä Puttgardeniin väliselle lautalle. Se Helsingin-Jari, niin mä pidin sitä jo kalliina, kun se oli 70 €. 15 minuutin lauttamatka niin autolla. Yksi ihminen. Niin. Tää on vielä kalliimpi. Tää on 105 €. Eihän tässä niinku mitään järkeä. Sä pääset melkein lentää jo tonne määränpäähän ja näillä pelkillä lauttamaksuilla. Harrastukset maksaa aina. Taitaa olla odottamani passin tarkistus. Sanoisin mä. No onneksi mulla on se täällä taskussa.
Ei mikään muu voi olla kuin passin tarkastus. Onko oma passi mukaan? Se on oikein. Tutkii mun kaikki karkit. Onneksi eivät nuorta. Belgiumin kaverit. Se oli chic. Noniin, nyt alkaa jo hämärtymään täällä. Ei oo enää kuin 24 kilometriä. Aika tarkalleen menemään. Ilmoitin, että mä tuun kello 17 ja karttaplotteri ilmoittaa nyt, että tuut 16.55. Siihen ehtii parkata autoja, jolle mennä kello 17. No, kuvaillaan sitten huomenna, kun on valossa, on pimeä, kun on tuo